Tervetuloa tänne meikäläisen jätkäpajalle. Tällä kertaa olisi tarkoitus käyttöön ottaa Megaruutan ohjaama sähköinen ahtopainen ohjaus. Tähän itse ahtopainen ohjaukseen käytetään tällaista Volkarin N75 ahtopainesolenoidia ja sen lisäksi tarvitaan vain muutama johto, jota ohjaus saadaan pelaamaan. Tällä lähdetäänpä ensin liikkeelle tästä meikäläisen setupista. Eli tällä hetkellä ahtopainen ohjaus. Se on ihan perus hukkaportti tuolla jossain, missä se nyt näkyykään. Koitetaanpa zoomata sinne. Kamera, kiitos, tarkennappas. Eli siellä piilossa näkyy hukkaportti. Jos saisi vielä vähän paremmin sen näkyviin. En näköjään. Mutta kumminkin tällä hetkellä tuolla hukkaportilla ei ole juuri minkäänlaista ohjausta. Siellä on suhteellisen jäykkä jousi paikallaan. Kuten näkyy tuonne kalvon alapuolelle tulee ohjauspaine, joka tulee täältä kompressorin etupuolelta tuota noin tarkalleen. Se on pelkästään suora letku ahtoputkesta tuonne hukkaportin kalvon alapuolelle. Tämä tarkoittaa sitä, että kun ahtopainet alkaa nousemaan, se ahtopaine virtaa tuonne kalvon alapuolelle ja koska tämä hukkaportti toimii niin, että kun kalvon alapuolelle tulee painetta, se alkaa nostaa porttia auki. Eli se vähentää sitä ahtopainetta, mikä saadaan pelkällä jousipaineella. Koska tuo hukkaportti on millään parhaimmalla mahdollisella tavalla asennettu, tahtoo olla vähän huono heräämään ja muutenkin ahdot tahtoo vähän hiipiä pikkuhiljaa liian ylös. Okei, tällä setupilla nyt saadaan kaikista pienimmät ahtopaineet, mitä tästä on mahdollista saada pihalle irti. Eli käytännössä lähtee jostain 0,2 ja parhaimmillaan on tuolla punarajalla yhtä paaria ahtopaineet. Tämä sinänsä on ihan ok vielä tähän asti, koska meillä on ollut muuta ongelmaa tämän auton kanssa, kuten voimansiirron tutinat ja sellaiset. Mutta nyt koska ne on silätetty, olisi mukava saada vähän ahtimeen lisää heräävyyttä ja muutenkin ahtopaineet sopivalle tasolle koko matkalle. No, mitä vaihtoehtoja meillä on saada tämä ahtopaineohjaus paremmin toimimaan? Yksinkertaisin tapa on pistää täältä mikä letku tulee täältä ahtopuolelta tuonne hukkaportille. Niin tuohon väliinhän voisi pistää sen T-haaran ja sitten T-haarasta sitten bleederi, joka käytännössä vuottaa täältä ahtopaineen ohjauslinjasta painetta pois, jolloin saadaan suurimmat ahtopaineet, koska täällä hukkaportin päässä ei ole yhtä suuri paine, kuin tuolla itse ahtoputkistossa. Mutta se huono puoli siinä on ainakin tähän tapaukseen, että se ei lisää millään tapaa heräävyyttä, koska ahdot rupeavat nousemaan tuolla ahtoputkistossa. Ahtopaine ohjautuu myös suoraan tuonne hukkaportille ja se alkaa nostamaan porttia auki jo heti alkupisteestä lähtien. No, toinen vaihtoehto on sitten lisätä sellainen tietynlainen rajapaineventtiili tuohon linjaan, joka ei päästä hukkaportille ollenkaan painetta ennen kuin vasta tietty taso on saavutettu. Tällaisella järjestelmällä saadaan heräävyyttä lisää, koska silloin hukkaporttia painaa koko ajan maksimi jousipaine siihen asti, että saadaan maksimi ahdot aikaiseksi ja vasta sen jälkeen hukkaportilla ruvetaan ohjaamaan ahtopainetta, joka nostaa sen auki ja asettaa ahdot tarkalleen siihen, mihin tarvitsee. Tällä tavalla saadaan myös ahtopaineita ylemmäksi ja muutenkin ohjaus pelaa varsin hyvin. Tässä on kuitenkin se huono puoli, että ahdot ovat koko ajan maksimissa eikä niitä oikein pysty mitenkään kontrolloimaan. Eli koska kun painat kaasua, niin siellä on joko kaikki tai sitten ei mitään. Sinänsä ihan ok, kun halutaan pitää hauskaa, mutta jos vaikka pitäisi luusitella tai muuten vaan saada kunnolla kontrollia, tämä on vähän huono siihen tapaukseen. No, sitten onkin tämä sähköinen ahtopaineohjaus, mikä tässä on tarkoitus tehdä. Eli nyt täältä ahtoputkesta ohjataan ahtopaine letkuja pitkin tänne ahtopainesolidoidille. Ja tämä ahtoputkesta tuleva paineletku tulee tänne soleronin alaliittymään. Nyt kun soleroni ei ole ollenkaan aktivoitu, ahtopaine kulkee suoraan tästä T-haaran läpi tänne linjaan, joka kulkee sitten hukkaportille. Eli tilanne on käytännössä sama mikä nyttenkin. Eli meillä on käytössä minimiahdot, mitä tästä systeemistä voi saada pihalle. Sitten kun soleroni aktivoidaan, tämä linja täältä ahtopaineputkelta, tämä suljetaan ja sitten aukaistaan linja tästä hukkaportilta tänne vapaaseen ilmaan johtavalle aukolle. Eli silloin se paine, mikä hukkaportilla oli, se pääsee purkautumaan vapaasti pihalle sieltä.
Eli sama kuin hukkaportille ei menisi mitään ohjausta, mikä tarkoittaa, että meillä on käytössä maksimiahtopaineet. Eli vielä kertauksena, kun solenoidi on aktivoitu, meillä on minimiahtopaineet. Kun solenoidi on aktivoitunut, meillä on maksimiahtopaineet. No, meidän ei ole pakko tällä on-off-tyylillä ajaa tätä solenoidia, vaan sen pulssille VT voidaan vaikuttaa. Eli käytännössä voimme saada mitkä tahansa ahdot noiden minimi- ja maksimiahtojen väliltä täysin portaattomasti. Tästä on etua se, että me saadaan ahni heräämään todella herkästi, koska saadaan heti alusta lähtien maksimiahdot. Vasta sitten kun sopivat ahdot on saavutettu, ruvetaan hukkaportille ohjaamaan painetta, jolloin ahdot asettuvat siihen tasolle. Lisäksi tätä pulssilevettä voidaan säätää kierrosluvun ja kaasuläpän asennon mukaan. Eli jos vaikka kaasua painaa vähemmän, meillä on vähemmän ahtopainetta, ja vasta sitten kun kaasun pohjassa ahtopaineet ovat maksimissa. Tai sitten niin, että meillä ei ole alakierroksella paljon ahtopaineita, mutta yläkierroksilla onkin sitten paljon enemmän. Tällä lailla saadaan vääntöä rajoitettua, vaikka teho olisikin todella reilusti, mikä säästää voimansiirtoa hyvinkin paljon. Tämähän kytkintä nyt näyttää vähän hassulta, koska nämä yksilöt on täällä täysin vapaana. Mutta volkkareissa, missä tämä ahtopaine on alun perinkin, tämä kolmas liitto menee vaan ahtimen imupuolelle ja kierrättää ilman sitä kautta takaisin kiertoon. Tämä siksi, koska ne toimivat ilmamassa mittarilla ja yhtään ilmaa ei saisi karata systeemistä, että mittaus toimii järkevästi. Tässä koska on käytössä vain speed density-ohjaus, ihan sama vaikka täältä pikkusen karkaakin ilmaa pihalle, sillä ei ole mitään merkitystä tässä tilanteessa. No, sitten tämän kytkentä. Se näkyy, on ihan normaali mini-timer-liitin ja 2 nastaa. Näistä toinen nasta pistetään ohjattuun 12 volttiin ja toinen nasta vetää megalle. Megahan ohjaa näitä solenoidia sillä, että se maadottaa niitä. Eli tämä ohjattu plus 12 otetaan jostakin tältä moottorin johtosarjasta. No, otetaanpa sitten tänne. Täällä on tämä suuttimelle menevä johtokisko. Täällä näkyy tämmöisiä punavalkoisia johtoja. Käytännössä on kaikki punavalkoiset johdot tulevat saman releen takaa. Käytännössä tätä relettä ohjaa moottoriohjaus, eli aina kun moottoriohjauksessa on virrat päällä, näihin johtoihin tulee plus 12 volttia. Eli näitä on hyvä käyttää. Esimerkiksi kuten näkyy täältä suuttimille, menee plus 12 ohjattuna tästä näin. Ja myös vanoksen solenoidille. Ja sitten moottoriohjaus vain maadottaa näitä suuttimia ja vanoista, jolloin ne saadaan käyttöön. No, koska meillä on tässä käytössä laajakaista lambda, jolla on täysin erillinen ohjaus. Näitä vakio lambda-johtoja en tarvitse ollenkaan tässä näin. Ja nämä vakio lambdat, näille näyttää lämmitys olevan samasta 12 voltin linjasta, mitä kaikki muukin tässä näyttää olevan. Elikkä voimme tälle ahtopaine-solenoidille kytkeä toiseen nastaan. Tämä on plus 12 linjan. Ja koska toinen johto täytyy kytkeä megaruutalle, niin nämä lambdan johdothan menevät pakosta tuonne moottoriohjausboksille. Eli otetaan tämä toiseksi johdoksi tämä keltainen signaalipiuha lambdalle. Varmistetaanpa nyt kuitenkin vielä ensin, että tuolle punavalkoisen johtoon varmasti tulee virta silloin kun tarvitsee. Eli nyt virrat pois päällä. Otetaan tuolta maata yleismittarille. Pistetään yleismittari mittaamaan voltteja. Ja tarkistetaan täältä nastasta, mitä sieltä tulee pihalle. Näin. Ja sieltä ei nyt näy mitään. Kuten oli arvattavaa. Tämän jälkeen laitaanpa virrat päälle. Ja tarkistetaan uudelleen. Ja noin, nyt meillä on 12 volttia siellä. Virrat pois. Ja ei mitään. Eli nyt meillä on oikea johto siellä. Sitten pitää vielä tarkistaa kumpi lambdan johtoista on oikea tuolla moottoriohjauksen päässä. No niin, eli kytketään toinen pää yleismittarista tonne signaalipiuhaan. Valitaan yleismittarista tuo piipparimoodi tuossa.
Tapa, että se pelaa. Hetkinen, valittiin väärä moodi. Noniin. Sitten katsotaan täältä. Noniin, takatapa tuo vaikka ensimmäiseen. Sitten mitataan. Ei mitään. Seuraava. Sen se sanoo piip piip. Eli tämä nasta on nyt oikea. Eli tästä pitää enää vaan vetää piuha tonne megaruutalle ja se on siinä. No, katsotaanpa sitten tuota KDFin ohjatta. Sen täältä jostain välistä löytyy. No niin, koodataan englanninkielinen ohje oli hukassa, joten otetaan tämä saksankielinen. En nyt oikeasti osaa saksaa, mutta mä nyt muista mitä tässä pitäisi lukia. Elikkä megaruutassa on kaksi tällaista vähän reilummalla amperian olevaa lähtöä. Elikkä tällaisen IA2 on merkitty, että siellä pitäisi pystyä releitä ohjaamaan 2 ampeeriin asti ja se, että saadaan pihalle PWM-signaalia esimerkiksi ei lambda kuin ahtopainosolenoidia varten. Eli IA2 olisi ihan optimaalinen tähän. IA1 on toinen, mutta kuten täällä lukee, IA1 on varattu kierroslukusignaalille, eli sitä ei voida käyttää. Eli meillä käytännössä tämä IA2 jää vaan käyttöön tälle ahtopainosolenoidille. No, sitten meillä on täällä tämä merkattu, että mistä täältä piiriltä se löytyy. Nyt saan sen auki täältä. Ei, väärä sivu. Väärä sivu. No niin, siinä on nämä. Nyt näkee erittäin huonosti. Se näkyy nämä liitännät tuolla M52 ohjausboksin kortilla. Missä se on IA2. Hetkinen, sitä ei näykään. No, tässä on sellainen källi juttu, että vaikka tässä ohjeessa ei lue mitään siitä, eikä sivullakaan, tämä IA2 ohjaus on varattu vanoksen ohjaukseen. Eli se nyt ohjaa vanosta oletuksena siellä. No, vanos on sellainen, mitä haluan tässä käyttää ja olen kokeillutkin ilman sitä ja vanoksen kanssa, niin tuleehan siitä melko mopoa tästä moottorista, jos ei vanos ole käytössä, joten se jätetään sellaiseksi. No, milläs me nyt ohjataan sitten tätä ahtopainosolenoidia. Vanoksettomassa M50-koneessahan se on helppoa, koska IA2 on siellä ylimääräisenä edelleen, mutta tässä se ei ole. No, missä nämä putit? No, en nyt sitä löydä tästä kirjasta, mutta se kumminkin megaruutassa ahtopaineohjauksen solenoidi voi lähteä myös JS11 sytkälinjasta. Sitä nyt ei ole merkattu mikä se täällä on, mutta sain kohdata sen informaatio, että näissä M52-boksissa esimerkiksi tämä JS11 lähtöohjaa Flektin relettä. Sillä pitäisi olla noin 400 mA ohjauskykyä, joka juuri pitäisi riittää tälle N75. No, totesin kuitenkin, että ei se käytännössä riitä, joten se transistori tuossa piirillä täytyy vaihtaa. Elikkä täällä minulla on tällaisia pussissa. Sitten mä kamera taas tarkentaa. Otetaanpa vielä pussista pois. Tämän näköisiä Tip 122 Darlington transistoreita. Näissä virtavahvistus on noin 1000 eikä 100 kuten tuossa KDF-levyllä ollessa alkuperäisessä transistorissa, joka ohjaa tätä relettä. Eli jos me vaihdamme tuonne M52-levylle tällaisen Darlington transistorin, pitäisi sillä olla tarpeeksi virranohjauskykyä tuon N75 ohjaukseen. Eli seuraavaksi nykäistään tämä KDF-purkka irti autosta ja mennään tuonne sisälle vähän tinailemaan. Eli ensimmäisenä avataanpa KDFin päällykansi, joka on kiinni 4 Torx-ruuvilla.
Ja tuoltapa se näyttää sisältä. Sininen koholla oleva levy on se varsinainen KDFI-moottorin ohjaan eli megaruutta. Alempi vihreä iso levy on sitten periaatteessa vain adapterilevy M52-moottoria varten. Ja tältä näyttää sen alapuolella sitten. Eli pelkästään pintaliitoskomponentteja, minkä vuoksi korjaaminen kotikonstein on lähes mahdotonta, jos sellaiselle tulee tarvetta. Kuten myös päällypuoli. Alta paljastuu 6 sytkäkiveä, koska kyseessä on 6-sylinterinen moottori. Ja tämän vähän kyseenalaisesti asennetun kongan alta paljastuu transistori, joka pitää vaihtaa. Kuten näkyy, olen jo koittanut vaihtaa alkuperäisen pintaliitostransistorin tehokkaampaan, mutta se ei onnistunut, koska syynä oli riittämätön virtavahvistus eikä tehon kesto. Joten otetaan tämä eka tieltä pois. Noin, ja kun se on eestä poisan, liimasin uuden transistorin levyn alapuolelle kiinni, missä sille on enemmän tilaa ja johdot on helppo kytkeä käyttöön. Vasemmassa yläkulmassa näkyy transistori kytkettä megaruutan ulostuloon ja ensimmäiseksi nostatinaan kiinni transistorin kollektorin lambdan signalinastaan, joka on kytketty autossa solenoidille. Vasemmalla alhaalla näkyvillä TIP 122 kytkentä, eli tarkkasilmäisimmät huomaakin jo, että tinaan tässä ihan väärää johtoa kiinni. No kuitenkin tämän jälkeen tinaan transistorin kannan prosessorin lähtöön. Kytkennässä näkyvä paastus puuttuu, mutta sitä ei ollut KDFI-levyllä alun perinkään, eli oletan, ettei sitä tarvi olla tässä. Ja viimeisenä emitteri kiinni sopivaan maapisteeseen piirrevyllä. Ja tämäkin on tosiaan väärä johto, eli joudun myöhemmin vaihtamaan kollektorille ja emitterille tarkoitetut johdot toisinpäin. Noin, ja siinä johdot onkin jo oikein päin, ja vähän suojateippiä päällä, ettei tule mitään ongelmia. Ei muuta kuin pohja paikalleen. Itse KDFI-yksikkökin pitää toki laittaa takaisin paikalleen. Ja lopulta vielä kansi päällä. Ja nyt kun kaikki on valmista, voidaan Tuner-studiossa kokeilla, että solenoidi pelaa kuten pitää. Katsotaanpa täältä. Ei. Output test mode. Jaha. Täällä ei näköjään tässä versiossa ole ollenkaan mahdollista testata tuota ahtopainnesoloidointia. Voimme kokeilla se tällä, että mennään tänne takaisin Boost Control Settings. Ja nyt vaihdetaan tämä Polarity vaihdetaan inverteriksi, eli nyt kun se on pois päältä kokoon, tai nyt kun meillä on nolladyty, niin se pistääkin sen täysin päälle. Painetaan burnia ja kuunnellaan. Naps kuuluu sieltä. Ja normal. Naps kuuluu taas sieltä, eli nyt se ohjaa sitä. Toimii kuten pitää. Nonni, nyt kun on varmistettu tahtopainnesoloidiin on kytketty ja se pelaa kuten pitää, niin sitten varmistetaan käytännössä, miten se vaikuttaa noihin ahtopaineisiin. Elikkä katsotaanpa ensin asetuksista. Boost Control Settings. Nyt on pois päältä tämä Boost Controlli, eli saa olla. Käydään ensimmäinen testiveto vetämässä ilman, että se ei ole käytössä ollenkaan tuo. Elikkä
Virrat päälle. Auto käyntiin ja täältä pistetään eka vaan lockin päälle. Ei solenoi. Näin, sinne tallentamaan ja auto käyntiin ja käydäänpä pikku lenkki ajamassa tässä välissä. Lähdetään ihan vaan tästä kakkoselta ryömittämään kaasupohjassa. Nonni, semmonen siellä. Ei oikein pitoja ollut, mutta kai sieltä jonkunnäköistä logia saatiin. Nyt sitten mennäänpä uudestaan tänne asetuksiin katsomaan. Nyt pistetään tämä boost controlli päälle. Näin. Solenoid frequency, eli tämä on nyt se taajuus, millä se napsuttaa tuon solenoidin. Se, muistaakseni se otetaan ehkä 300 Hz tuolle N75 se vakio, mitä se volkkarissa ohjataan, mutta pistetään nyt vaikka 19.5 Hz tuohon aluksi, koska se on default-arvo, mikä tässä näytti olevan, niin kokeillaan mitä se tuolla pelaa. Control interval, eli tuo on nyt sitten, että kuinka nopeasti se sitä muuttaa kontrolloi, en tiedä, annetaan se 10 kokkeeksi. Sitten boost control pinni, IS11, eli se nyt on se mikä Ignition data, mihin nyt kytkettiin, että se on oikein. Tänne toisena vaihtoehtona on pelkästään IAC1 ja IAC2, jotka oli tosiaan käytössä, ja F-ITLE, mutta sekin on käytössä tässä, eli IS11 oli aina mahdollisuus sille. Sitten output polarity normal, eli käytännössä silloin kun on open to 0, niin on minimi-ahot, ja closed tuti, eli silloin kun se on täysin kiinni, se on maksimi-ahot, niin tämä on normaali. Jos se jostain syystä toimisi toisinpäin, että silloin kun meillä on se solenoidi ei ole aktivoituna, meillä on maksimi-ahot, ja solenoidi aktivoituna on minimi-ahot, niin silloin tähän pistetään inverted. Todetaan, että on normaali. Sitten closed duty, eli se on se maksimi-ahot, ja paljonko sitten pystytään sitä solenoidin ohjaamaan, eli 100% se on koko ajan täysin kiinni, eli se ei ollenkaan napsaa auki välissä. Joillakin solenoidilla ehkä voit tehdä tätä, ne ylikuumenee tai mitä eli tapahtuu, että saattaa pistää joku 90 tai muuta, mutta tällä voi pistää 100 ihan hyvin. Ja open duty on sillä, että sitä ei ollenkaan ohjata, niin se on 0. En tiedä, onko missäkin tapauksessa tämä joutuisi pistämään isommaksi. Tässä saa nyt olla noin. No niin, ja sitten algoritmi. Eli open loop tarkoittaa, että me ohjataan semmoisella, voidaan tätä katsoa se tämän näköisellä kartalla. Eli meillä on kaasun asento. Eli nyt meillä on kaasu nollassa tuossa. Annetaan kaasu pohjaan, se menee tänne tappiin ja näin. Niin tällä ohjataan nyt sitä, kuinka paljon se on auki tai kiinni tuossa oleno, niin ei mitään ahtopaineita. Tällä toisella akselilla sitten näkyy kierrosluku olemaan. Eli nyt ajetaan tällä normaalisti cruisalla menemään. Ahtopaineessa oleno ei niin tällä alueella yhtään mitään. Sitten kun aletaan painamaan vähän enemmän kaasua, niin se vähän enemmän tekee töitä. Ja sitten kun painetaan kaasu pohjaan, niin meillä on ihan yrittää maksimiahtoja tehdä tässä. Näin. No sen mä nyt tiedän jo suoraan, että täällä silloin kun meillä on maksimikierrokset, niin se ei kärsi tehdä yhtään töitä tuo solenoidi, koska muuten ahdot nousee liian isoksi. Ja sitten täällä alhaalla voidaan pistää ihan tappiin, että se herättää se ahti mahdollisimman nopeasti. Sitten mä oon vaan pistänyt tämmösen tästä 100–0 tämmöisen välin tähän, että se sitten laskee dutua sieltä. Ja sitten toki tämä kaasupäin mukaan, että mitä enemmän kaasua, sitä enemmän ahtoja se pyytää sieltä. Sitten tuo on muuten ihan jees, toimiva systeemi, mutta tosiaan se ei välttämättä joka vaihteella toimi optimaalisesti, että jos pistetään vaikka
tämmöinen kartta. Tämä saattaa kolmosvaihteella pelaa ihan ok, mutta kakkosvaihteella sitä lytyä voisi paljon enemmänkin olla. Mutta se nyt tähän läpistöltä vaikuttaa. No, sitten täällä on tämä closed loopi. Näin. Täällä tulee tämmöisiä ihmeellisiä säätöjä kuin proportion integral ja differential gain, eli bit-säätö. Näillä voidaan vaikuttaa. Tässähän nyt closed loopissa pyydetään täältä suoraan vaihtaa tämä eri kartta. Täällä on kartta closed loopissa, sitten kartalla pyydetään ahtopaineita. Eli jos pistetään vaikka tänne täällä niin kirjoitetaan minkälaista ahtopainetta halutaan ja se sitten säätää sen ahtopaineen halutuksi. Oli vaihe mikä tahansa tai kuorma mikä tahansa. Samalla lailla meillä on kierrosluku ja kaasuakselit täällä, mutta sitten pyydetään sitä painetta, ei sitä ahtopaineessa ole niin dytyä. Eli periaatteessa tällä saadaan paljon parempi vielä tuo ohjaus. Mutta mä en nyt tiedä, minä en tätä yksinkertaisesti sanonut mitään tapahtumaa tällä closed loopilla. Eli ei ollenkaan herää. Se ei ollenkaan ruvennut pelaamaan minulla. Mä en tiedä, onko tässä joku bugi, vaikka mä nyt ymmärrän miten se pelaa. Mutta pistetään open loop, niin päästään nyt testaamaan miten se pelaa. Burnia, closeataan. Eikä siinä lähdetään ajamaan. Meillä on lokkaus edelleen päällä täällä näin. Niin käyn ajamassa piililinkkiä ja katsotaan miltä se näytöstää sen jälkeen ja miten se pelaa. Niin, kokeillaanpa sama ryhmitys sitten kakkosella Solerodin kanssa. Oho, silläpä taas kolmosvaihteella on vähän liikahiahteen kun tuolla pätki. No, katsotaanpa lokeista miltä se näytöstää sitten. Sitten avataan logi. Ei. Tän comparea. Open. Tuosta ei someroidia. Katsotaan vielä. No niin, avataanpas ei solenoidia. Tämä on täällä käytössä. Mappi puusudyty, joo. Siinä on ihan hyvät akselit. Eli täällä alimmassa nyt pitäisi nähdä vihreällä puustyty, mutta koska sillä ei näy yhtään mitään, niin meillä on tosiaan ahtopainessa oli käytössä. Tämä oli ihan oikea logi oli. Mennäänpä sitten tänne katsomaan. No, mene nyt sinne oikeaan kohtaan. Levennetään näin. Eli täältä lähdetään nyt. Tämä taisi olla nyt se kakkosvaihteen veto, eli heti lävätään tonnista 7 tonnista 800 kaasupohjaa, eli siellä on nyt 100 tuolla ja meillä on 100, eli ei ollenkaan ahtopainetta. Nyt tuolla täällä 2200-2100 alkaa pikkusen nousee. Okei, nyt tässä vasta alkaa oikeasti turbo heräpään täällä 2400 kohdalla. 2800 kohdalla meillä on vasta 113, eli 0,13 paaria ahtoja. 13500 meillä on 0,3 paaria ahtoja. Ja sitten täällä vasta ei oikeastaan nouse juuri mihinkään nämä ahot. Tuolla vasta 0,4 ja ihan piikannut tuolla 0,5 paarissa. Entä sitten tässä on kolmosvaihe. Samanlainen havaittavissa. Ei tämä paljon täältä nouse nämä ahdot. 0,6 justiinsa käy tuolla ylhäällä. Pistäpä vaikka tässä nyt kolmosella ylös, eli 3,5 tonnissa meillä on 0,32 paaria ahtoja ja 3 tonnissa täällä 3100 niin 0,1 paaria pahta, eli ei juuri yhtään. Niin avataanpa sitten tämä puuskon ahtopaineen säätimellä oleva logi tuosta. Näin. Nyt meillä näkyy täällä tämä vihreä kärki, eli ahtopaineensolenoidi oikeasti käytössä. Olikohan tämä nytten, mikä vaihe tämä nyt olikaan, kun en nyt enää muista. Mennäänpä tänne näin, vaikka tänne loppuun. Näin levennetään. Tämä oli muistaakseni kakkosvaihe, eli täällä samassa kohdassa rupeaa heräilemään. Ja sitten mä rupeaa
tämä käydä nousemaan huomattavasti nopeampaa ja me päästään täällä näköjään kakkosvaihteellakin 0,7 baaria, 0,8 baari saa tuolla piikka ja sitten meillä näköjäänkin suttia paukuttaa tällä rajoittimeen. Niin jos on käynyt 0,8 kakkosvaihteella täällä näin, sitten katsotaanpa täällä kolmosvaihteella sitten, niin täältä lähdetään aika alhaalta näköjään. Samassa kohdassa rupeaan ahot niin heräilemään ahdin mitä aikaisemminkin, mutta sitten kuten huomataan, niin aika nopea täällä jo 3,5 tonnissa meillä on baariahto, eli siksi se vissi jos rupesi pätkäsemään, kun meillä on ihan liikaa ahtoja täällä. Että kyllä se selvästikin toimii tämä ahtopaine solenoidi ihan oikein. Ahtoihin pystytään nyt vaikuttamaan tuon kierrosten ja kaasuläpän perusteella tuosta. Eli tämä nyt vähän näyttäisi, että tuo mun kartteli vähän liikata, pitää pikkusen laskea, kun kolmosvaihteella se pätkäsi täällä ylhäällä tähän malliin. Mutta jos meillä oli kolmosvaihteella 0,7 baaria maksimi jossakin 4 tonnin koneella, jos meillä on 3,5 jo baariahtoja, niin toi on aika hyvin. No, closed loop olisi tosiaan vielä parempi, että saataisiin asetettua se tavoite noille ahdoille, että vaihteessa riippumatta se koittaa pyrkiä siihen, mutta se nyt ei pelannut, niin jätetään se toisen videon jutuksi. Niin. Mutta näin. Tällä me saatiin sähköinen ahtopainesolenoidi pelaamaan. Tutkitaan closed loopia ja sitten tarkemmin, kunhan mä saan se pelaamaan itse kunnolla.